Asiallisempaa katseluhetkeä, rakas katsoja. Tällä kertaa ei olla vielä humaltuneita, kuten viime viikolla, joten tervetuloa kotimaisen pelialman pariin. Mä oon Jarkko. Ok, ja Heter Peter West Pakkahuoneen kadulla en ole koskaan ehkä välttämättä käynyt, koska olen Tontsa. Olipas tosi asiallista. Ok, ja spelar i mitt band som heter Het Potatis. Tällä kertaa me kurkuistellaan peliä. Latauspeliä PlayStation Networkista, joka iski minun ja Tontsaan kuin se kuuluisa metrinen halko. Keskustellaan pelistä nimeltä A Journey. Tänään jörnitään. Journey on That Game Companyn kolmas peli PlayStation Networkissa. Mä itse olen pelannut tuota aiempaa peliä Floweria vain, en sitä kolmatta ole. Ja Flower teki aikoinaan melkoisen vaikutuksen juuri sillä erilaisuudellaan. Journey teki samanlaisen vaikutuksen, mutta se ei kuitenkaan ole Flower, vaan se on jotain ihan muuta. Joo, siis mulle nämä That Game Companyn pelit on kaikki aika merkityksellisiä. Flow tuli silloin 2007. Se oli semmoinen Chen-kokemus, ravintoketju, peli. Siis silloin 2006, kun tämä Genova ja Kelly Santiago perusti kahdestaan tämän firman, olivat nuoria opiskelijoita ja sitten oli tehnyt tämän Flash-pelin. Ja sitten siitä tuli tämä Flow lopulta pleikkarilla, ja sitten 2 vuotta myöhemmin tuli Flower. Se oli vielä kauniimpi kokemus. Se oli semmoinen... Oliko se joku muuten Flower, niin onko se jotain niin samaa niissä peleissä? Ei. Ei, okei, okay, se ei, vaan... Ei, eikä vaan. Tämäkään peli ole sen takia sitten Flow West. That Game Company tuli yllätyksenä mulle, että se työllistää vain 12 ihmistä, mutta ilmeisesti mä kirjoitin tuonne muistiinpanoihin. Jokainen heistä taitaa olla jollain tavalla nero, joka osaa ajatella niin kuin outside the box. Eli mä en tiedä, mitä siellä toimessa tapahtuu, mutta että niin, jotain kaunista ja hyvää That Game Companyssa on. Joo, siis se Flower oli todellakin niin kuin runo. Ja tämä, siis se oli mun yksi, tai on edelleen yksi ja suosikkipelä, mutta tämä Journey oli vielä hienompi kokemus, elämys. Siis vaikka se ei kestäkö sen 2 tuntia, mutta se on niin ihanaa sen ajan. Että. Kyllä. Jos halutaan juonta kertoa, niin siitä voi kertoa vähän. Sen lisäksi, että meillä on ankarat ohjeistukset, mitä ei kannata paljastaa. Me myös tehtiin omia päätelmiä, että mitä me ei haluta kertoa tästä pelistä. Mutta lähdetään siitä liikkeelle, että kun aloitat pelaamaan Journeyä, niin sä joudut aavikolle ja Niin, olet aavikolla tämmöinen kasvoton, nimetön, muistuttaa hieman kaapumainen. Star Wars-leffojen Javaa, jolla on pitkät jalat. Joo, tämmöiset tikkujalat. Kyllä. Ja sitten sun pitää nousta ylös ja lähteä matkaamaan. Totta kai sä heti pystyt poimimaan jonkun kiintopisteen, mitä kohden lähdet, mutta peli ei kyllä sua auta yhtään mitenkään. Eli Flowerkaan ei sulle paljoa kertanut pelissä, että mitä pitää tehdä, mutta Journey ei kerro sitäkään. Ei. Kontrollit on todella simppelit, joten turha meidän on niitä selittää. 2 nappia, 2 tattia. Kyllä, ja vähän siksaksista. No sitäkään ei ole pakko edes käyttää, jos ei halua. Ei, kyllä. Että näillä pääsee, näin vähällä pääsee hyvin pitkälle. Tätä tehtiin 3 vuotta, ja mä joskus viime kesänä pelasin tätä beta-versiota. Silloin mä mietin, että miten ne saa tästä toimivan pelin aikaiseksi. Miten se erosi? No siis se oli käytännössä tätä aavikkoa vain. Joo. Ja silloin mä mietin, että miten voi tämmöisestä sitten jotain saada aikaiseksi, mutta sitten sanotaan näin varovaisesti, että vain noin 1/2 pelistä on tätä aavikkoa ja loput on sitten jotain muuta. Ja tähän on todella semmoinen, siis saatu selkeä rakenne, tarina, juoni
joka kerrotaan hyvin minimalistisesti, vähäeleisesti, mutta silti todella koskettavasti. Joo. Koskettavuus on sana, joka käy mielessä, kun journeya kelaa, jos aikoo journeya, niin kyllähän sitä joutuu vähän myöntämään, että niin ei tämä nyt mitään tippalinssimateriaalia ole, mutta kyllä se kauneus silti oli sellainen, joka sai hiljentymään. Vaimoke oli sellainen, että se niin katto, mitä mä pelaan, tuli vaan hiljaa istuu viereen ja katsomaan, mitä tapahtuu. Ja sitten hän ei kuitenkaan sitten nähnyt ihan loppuun asti, mutta niin ehdottomasti haluaisin tietää, että mitä tapahtui. Että kyllä tässä on sellainen universaalinen kieli, joka sai kaikki kiinnostumaan. Ja jos universaalista kielestä ruvetaan puhumaan, niin keksin pääasin sillan, niin kun näitä komentoja napilla ei kovasti, niin toinen nappi puhuu kieltä, jolla pystyy tekemään jotain. Niin, tai siis se lähinnä päästä sellaisen chirp-ääneen. Ja niin sen lisäksi, että tämä on mainio seikkailupeli, joka ei sua neuvo mihinkään, niin tämä on myös yhteisöllinen peli. Joo, siis tässä on varmasti erikoisin verkkopeli, mitä mä olen ikinä missään pelissä tavannut. Tämä on verkkopeli, jota ei kannata pelätä. Joo. Siellä ei ole 16-vuotias kiljumassa sulle, että olet tyhmä pelaaja. Ei, ja siis tämä on täysin ennakkoluuloton, kun menet sinne aavikolle, sinne yhtäkkiä saattaa vaan ilmestyä joku. Siitä ei tiedä mitään, ei nimeä, ei ikää, ei sukupuolta. Sen kanssa ei voi kommunikoida muuten kuin chirp. Sille ei voi jutella tekstillä, ei ääneen. Vaikka sitten kun on pelannut pelin läpi ja näkee, että okei, tämmöisiä nimimerkkejä mä tapasin, niin et voi tietää kuka oli kuka. Ne ei ilmesty siihen pleikkarin omaan Players Met-listaukseen. Ne on täydellisiä muukalaisia. Kyllä. Mutta hetken tie on kevyt kulkea. Siis varsinkin, jos sattuu semmoinen hyvä partneri, niin joo, mulle sattui sillä toisella läpipelukerralla semmoinen suorastaan enkeli. Okei, okay. Valitettavasti siis mulla ei ollut niin lämmin kokemus. Mulla oli yksi, joka oli selkeästikin pelannut tätä enemmän, kun mä toista kertaa pelasin tätä peliä. Ja niin hän sitten kiiti siellä ja oikeastaan teki kaiken, mitä mun olisi kuulunut tehdä, joka ei ole ihan mukavaa. Se ei ollut yhteisöllistä. No mulla taas oli, siis se niin kuin johdatti. Siis mulle tuli todella turvallinen, lämmin, hyvä olo. Sä puhutkin tälleen turvallisesti niin, lämpimästä. Koska se ensimmäinen kerta, kun mä pelasin, niin mä näin niitä toisia hahmoja vain tässä niin kuin käytännössä ekassa kentässä. Ja sen jälkeen ketään ei tullut vastaan. Ja se oli semmoinen hyvin yksinäinen. Siis mulle tuli niin kuin Shadow of the Colossus mieleen, että iso maailma, olet yksin pienenä. Täällä ei ole niin kuin varsinaisesti mitään, ei kasveja, ei eläimiä. Mm. Sä ainoat niin kuin suurin piirtein mitä muita on, niin semmoisia lentäviä mattoja. Jotka ne vapautetaan sieltä, ne tuntuu tavallaan kavereilta. Kyllä ne auttaa sua etenemään matkalla. Ja tosiaan, mutta sitten se toinen kerta, se opasti ja sitten se jakso odottaa, se oli kärsivällinen. Kun jos mä mokasin tai tipuin jonnekin, se odotti. Ei kukaan tällaista peliä voi pelaa vihasena. Se on hyvä, että se siis lopussa mulla oikeasti tuli semmoinen, että mä niinku haluaisin vaan niinku halata tuota ihmistä. Siis täysin tuntematon ihminen pystyy tarjoamaan mulle aivan, siis ikinä kokenut peleissä mitään vastaavaa. No toi on kyllä aika hienoa. Toi on kyllä aika hienoa ja aika ennenkuulumatonta ehdottomasti. Mutta sitä Journey tekee, se vetää mielen haikeeksi. Sen lisäksi, että niin peli parhaimmillaan näyttää aivan upea. No puhutaan siitä, miltä peli näyttää. Pelin hiekkakentät, niistä pystyy näkemään jokaisen rakeen periaatteessa. Ja sen lisäksi varmaan me saadaan leikattua tähän kohtaan niin kuin pieni pätkä siitä ylitse vuotavan kaunista hetkestä, joka saa kenet tahansa haukkomaan henkeä. Eli oli sellainen vaihe, jossa liivutaan periaatteessa alaspäin ja sitten kuvataan yhtäkkiä sivusta ja kaikki valot, jotka tulee tolppien välistä. Se oli yksi kauneimpia pelihetkiä, mitä on ollut siis pitkän aikaa. Sillä ei ole tavallaan pelillisesti mitään merkitystä. Ei. Se on vaan tehty sen jälkeen, että se on vaan maailman kaunein latausruutu, koska tässä ei ole mitään varsinaisia lataustaukoja sun muuta. Kaikki menee saumattomasti, mutta se on se kestää sen parikymmentä sekuntia. Mä ajattelin, että se kestää liian, mutta hyvä, että se kesti sen parikymmentä sekuntia, koska se oli niin kaunis hetki. Mä edin sanoa Sannalle silleen, että kato, nyt on hyvän näköistä, että nyt on kaunista. Ja totta kai hän oli samaa mieltä silleen, ei kukaan voi olla eri mieltä siitä kohtauksesta. Mutta se oli vaan sellainen, että se oli hieno hetki.
Hieno hetki muutenkin hienon pelin sisällä. Kyllä, ja siis ja kaikki tämä hiekka, siis se ei ole pelkästään tämmöistä staattista, vaan täällä tuuli puhaltaa. Tässä just näkyykin, joo. Ja tämä hahmo tarpoo siellä, siitä jää vanoja. Ja sitten se, jos oikein menee johonkin ylämäkeen ja tuuli puhaltaa sopivasti, se lentää silleen hienosti mukkelis-makkelis. Niin. Tosiaan vaikka tämä on avoin maailma, niin, tämä vähän huijaa silleen laajuudellaan, että niin jos vähän menee sitten liian pitkälle, niin sitten tuleekin tuulipuhallus, joka ei päästäkään sinua tiettyyn paikkaan. Ja ei tästä olekaan niin avoin, mutta kyllä tämä silti niin tutkimista riittää. Kyllä, ja tänne on silleen piilotettu pieninä easter eggeinä semmoiset pienet, hyvin hienovaraiset kunnianosoitukset sille Flowlle ja Flowerille. Mutta tämä on siis semmoinen peli, kun tätä alkaa pelata ekan kerran, niin älkää kattoko trofilistaa, älkää keskittykö niihin. Upotkaa siihen hetkeen. Varatkaa se pari tuntia aikaa, hyvä äänentoisto. Unohtakaa kaikki muu. Flower oli peli, joka oikeasti saa rentoutumaan työpäivän jälkeen, ja tämä on vielä enemmän. Ja sitten niin mikä rentoutti enemmän, tässä on erittäin loistava tosiaan tuo ääniraita ja musiikki, joka kasvaa myös niin tilanteen mukaan. Kyllä, siis. Joo. Se luo sitä tunnelmaa. Välillä on riemukasta, välillä on surumielisempää. Ja... Mm-hmm. Mutta loppujen lopuksi kaikki on erittäin palkitsevaa. Joo. Tämä on pelinä erittäin erikoinen juttu. Ja vaikka mä sitten, kyllähän siinä niin kuin vähän pieni hetki tuli sellainen fiilis, että olipas lyhyt. Että kun yhtäkkiä tuli sellainen funny thank you for playing, niin sitten loppupeleissä ei siellä ollut mitään merkitystä. Tämä on kuitenkin peli, jonka pystyy saman tien aloittaa alusta. Tämä loputon loopi pystyy helposti tekemään tässä asiassa. Joo, ja siis se on jännää, kuinka tosiaan se ylipäätään tunnelma ja kaikki muuttui niin täysin, kun pelasi yksin verrattuna siihen, että pelasi kaverin kanssa. Tai siis kaverin ja kaverin. Mm. Jos tämä meidän puhe nyt kuulostaa tässä pelistä siltä, että niin tässä ei kauheasti mitään selkeää ole ja jättää niin kuin paljon oman tulkinnan varaa, niin voidaan mainita tosiaan, että niin tässä justiin tontsa lähenee tuollaista symbolia. Ja niin se on yksi tällainen selkeä keräilyelementti tässä pelissä. Eli näillä on se arvo, että näitä kerää niin tämän meidän nimettömän sankarittaren tai sankarin kaulajana pitenee. Ja mitä pidempi kaulina sulla on, sen pidempiä loikkia sä pystyt tekemään. Kyllä, mutta silläkään ei sitten ole oikeastaan muuta merkitystä kuin sitten niitä salaisuuksien keräämistä varten. Että tässä ei niinku voi varsinaisesti epäonnistua, ei voi kuolla. Siis tässä vaan kentissä tehdään tietyt asiat ja sitten pääsee eteenpäin. Kyllä. Mutta täysin niinku vastoinkäymisiä vailla ole, että tämä ei ole pelkkää niinku riemua, vaan siellä tulee sitten synkempiäkin kohtia ja kaulaliina voi katketa. Siis paljon on reilun 2 tuntia saatu kyllä niinku tarinakaarta. On, ja siis just se, että sen tuntemattoman sankarin tai sankarittarin kanssa pelasin. Ja siis mä tein virheen, mä mokasin. Ja sen kaulaliina katkesi sen takia. Oho! Mä tunsin niin valtavaa syyllisyyttä siitä, että se oli niin täydellinen hahmo. Ja sitten mä menen vahingoittamaan sitä tavallaan. Mutta ei se nyt oikeasti siitä vahingoittaa. Onneksi ei ole mitään äänitunnisesta, ettei aina pysty huutamaan sitten. Mutta tuskinpa olisi huutanutkaan. Eikä se olisi vaan lempeästi niin tontsan äänellä. Että ei se mitään, yritetään uudestaan. Ja tosiaan niin siis kehitysvaiheessa tässä oli niinku semmoinen toiminta, että olisi voinut tai pysty tönimään kaveria. Mutta ne onneksi poisti sen. Joo, ei siinä ollut, se ei koska ne huomasi sen, että ihmiset, sit heti se ihmisten sisäinen mulkvisti nousee esiin ja ne rupes vaan tönimään toisia ja tekemään ilkeyksiä. Mut nyt toimitaan harmoniassa. Mennään kivasti. Joku on ottanut tontsan piismerkistä vaarin. Ja siis mun on sanottava vielä se, että sen toisen läpipelun jälkeen mä menin sitten illalla saunaan ja otin siinä yhden oluen. Ja mä niinkö kävin pääni sisällä semmoisen 20-minuuttisen monologin. Käytännössä niinku tämän arvion tein. Ja mua harmittaa, että mä en niinku puoleakaan niistä kaikista. Koska silloin niinku semmoinen vielä enemmän olin herkistyneessä olotilassa ja
tuli kauniita kielikuvia ja tämmöistä mieleen. No, otat kynän ensi kerralla sitten. Saunaa. Se, mennään niillä, mitä luoja on antanut, niin sitten kynä saunaan mukaan. Sillä ei voi mitään, sitä hetkeä ei saa takaisin, mutta onneksi Journey, eli Journey kuitenkin pysyy muistoissa ja se on uudelleen pelattavana uudestaan ja uudestaan. Joo, siis tämä nyt maksaa sen noin 12 € muistaakseni. PlayStation Storessa tätä ei niin kuin julkaista levypelinä. Joo, ei. Varmaan jossain vaiheessa tulee kuin That Game Companyn pelilevy, varmaan jossa koottuna varmaan pelejä, mutta että niin varmaan ei tuota yksitellen kukaan niin kuin rupeaa julkaisemaan. Mutta tuota niin, tämä on kokemuksena kauniimpi kuin Käsrin ja tuota, alkuvuoden ihanimpia pelihetkejä. No siis Jarkko monesti käyttää tätä sanaa hurmata, että peli hurmasi, niin tämä teki mulle sen kyllä ihan täydellisesti. Siis tämä, no semmoisen runollisen vertauksen mä kehitin tässä sohvalla, että tämä on vähän niin kuin, tämä alkaa hitaasti, rauhallisesti, se on niin kuin semmoinen joku vuoristopuro, sieltä lumet sulaa, sitten se hiljalleen muuttuu vähän isommaksi puroksi, sitten se muuttuu joeksi ja koskeksi ja homma kiihtyy ja lopussa sitten se sitten valuu silleen rauhallisesti mereen. Onko sulla mitään rumaa teknistä asiaa tästä? Ei, nyt on vaan kaunis jakso. Ei. Okei, hyvä. Siis mä aina mitä mä mietin, että kummassa on kauniimpaa hiekkaa, tässä vaan Uncharted 3. En osaa päättää. Okei. No, se riittää sitten. Pelaat molempia uudestaan, niin osaat varmaan kertoa sitten viisaammin. Nyt on varmaan kaikki meidän muistiinpanot sanottu, tuota, niin, että me saataisiin enemmän teitä rakkaat katsojat mukaan, niin on aika pienen Journey-kilpailu. Kyllä. Okay. Kiitämme jo tässä vaiheessa Sonya kautta Pleikkaria kautta Nordisk-filmiä. Moi Miljas. Olemme saaneet teille jaettavaksi 2 kappaletta tällaisia. On muuten kiva pussukka. Journey kaulaliinoja. Kyllä, nämä on tästä nätissä naavassa siitä, kun sä oot... Nämä on todella tyylikkäitä, niin tällä hahmolla on punainen... Vielä ehtii pukea kevätlumille päälle. Punainen kaulaliina, jossa hieno kultaus. Joo. Tuntuu pehmeältä. Kyllä. Haisee hyvältä. Vähän niin kuin me kaksi ennen kuvauksia. Nyt me ollaan molemmat hikisiä. Me ollaan molemmat hikisiä, joo. Okei, mitkä sulla on ehdot kilpailulle? Mun TVn Facebook-ryhmässä, kun tästä jaksosta tulee sinne sitten aikanaan tietoa, niin laittakaa jonkinlainen kommentti, että haluan voittaa itselleni tämän, näitä ei saa kaupasta. Ja jos haluatte olla oikein mukavia, niin käytte myös muutv.fi-sivulla sharettamassa tämän oman Facebook-tilin. Kyllä. Painakaa tykkään nappia. Niin se, me tykätään siitä ja sitten me katsotaan proxyn kautta, että kuka on sen tehnyt ja koodaillaan ja boostataan Winampi, niin tiedetään, että sä voit voittaa. Eli 2 kappaletta Journey kauliina on jaossa. Vähintään mitä voitte tehdä on menkää muutv.fi Facebook-ryhmään ja sanokaa siellä sana. Ja ennen kaikkea ostakaa tämä peli, kokekaa, kertokaa niistä kokemuksista. Niin, joo, siis nimenomaan, että niin, jos, siis etenkin ne ihmiset, jotka kokeet, että niin ovat että mitään uutta ei tarjota, että tuntuu, että monotonista menoa kaikkea, niin kokeilkaapas tätä ja miettikää sitä sanoja ne uudestaan. Että niin ne isot, tai tässä tapauksessa ne pienet pelitalot, ne pystyy erittäin huikeisiin suorituksiin. Ja tuota, niin sen takia pitää olla kiitollinen, että on tällainen latauspalvelu kuin PlayStation Network, josta niin kuin tällaisia todellisia helmiä sitten löytyy. Joo, ja no, älkää ottako tätä pahalla, mutta mä mietin, että tätä voisi ehkä pitää jonkinlaisena henkisen kypsyyden mittarina, että jos tästä ei pidä ajatella, että tämmöiset ihan tylsä, en tässä tapahdu mitään, tämä on pari. Niin sitten olet ehkä vähän liian nuori vielä. Joo, siihen se uhous ehkä nousee pintaan joillakin näissä asioissa, mutta tuota, niin, kyllä niitä on sitten näitä ihmisiä, jotka etenkin esimerkiksi meitä valttuneempia, älykkäämpiä ihmisiä, niin tuota, jotka sitten osaa nähdä Journeyn pelinä, mitä se todella on. Eli tiivistettynä henkeäsalpaavan kaunis peli, joka tarjoaa lyhyestä kestostaan huolimatta valtavan määrän tunteita, paljon katsottavaa, paljon ihanaa kuunneltavaa. Ja tota, niin ennen kaikkea näyttää sen, että tuota, matkustamisessa se määränpää ei ole tärkein, vaan se matka on se pääasia. Kyllä, ja hyvä matkakumppani voi tehdä matkasta vielä mukavaa.
jos taas joku muu jakso, mä sanoisin, että on tosi jarkkomaista, mutta niin, koska tämä on Journey-jakso ja mä oon hyvällä tuolella, niin se oli Gamer tällä viikolla. Palataan ensi viikolla vähän riehakkaammissa merkeissä. Silloin on romurallio niin, että revitään tukka päästä ja riidellään Tontsan kanssa. Rakkautta.